Vitsi se tyyppi oli. Täällä on niin paljon verta, että täällä on tapahtunut jotain. Mikä toi on? Oh god. Se tulee. Jes, nyt se voi hakata. Mihin se kato? Ai, se meni tonne. Nyt se on umpikujassa, jos ei halua hypätä. Ja sinne meni. Nyt mä otan Melonikuninkaan kanavan haltuun. Moikka Melonikuningas. Moro. Ja